Niin, no, mitäs tällä kertaa? No mitäs tällä kertaa? Tällä kertaa pelastetaan nälähätä. Aha, Joo, oliks tää se sun aihe? kyllä. Siis Pelastetaan nälähätä. tuli siis viime yönä mieleen, Mhm, että noissa häissä, niin niissähän aina heitetään sitä riisiä. joo. Niin minkä ihmeen takia pitää heittää riisiä? Niin kuin, nehän menee kaikki hukkaan. Okei, Eikö niitä voi antaa niin kuin nälkää näkeville? okei. No, hypoteettisesti tehdäänpäs nyt niin, että tästä eteenpäin jokaisissa häissä, missä heitetään riisiä, ja se ei muuten ole aina, mutta siis joo, se No on mut joo, yleistä. niin. Okei, jos tästä eteenpäin jokaisissa häissä, missä on heitetty riisiä, niin Mm, se riisi annetaankin nälässä oleville. Niin niin. mitä veikkaat, kuinka moni ei nääntyisi nälkään vaan sen riisin takia? Ei meinaa Öö, hirveän moni. kyllä se nyt, no, mut muutama. Siis joo, ei sitä nyt saa vähätellä, toki se nyt auttaa, mutta niinku onhan toi nyt vähän. Ei tää nyt ehkä ole silti ratkaisu. No mut mietin nyt, päivittäin menee varmaan kumminkin muutama pari niin maailmanlaajuisesti. Niin kyllähän se niin kuin on maailmallakin varmaan juttu, että heitetään riisiä. Kyllä varmaan, ja joo, pitää paikkaansa. Mutta mietin nyt kuinka paljon jossain pikaruokaloissa menee ruokaa ihan niinku hukkaan No roskiin. joo, mut silti. Miksi pitää heittää riisiä? Okei, tää on selvästi nyt jotenkin triggeröinyt sua tää riisi. Joo, siis eilen illalla tämmöisen pähkäilin. Joo. No, otetaan ihan faktatarkistuksessa, minkä takia sitä heitetään. Varmaan se tuo jotain hedelmällisyyttä tai jotain. Aivan, riisi on hedelmällisyyden ja rikkauden symboli. Silloinko siellä sanottiin? Jos riisin heittämistä miettii tarkemmin, on kyseessä erikoinen perinne, josta on tullut meille täysin normaali vuosien saatossa. Perinne onkin ollut läsnä länsimaalaisessa kulttuurissa jo antiikin Rooman ajoista asti. Antiikin No Rooman niin. aikaan tuoreen avioparin ylle heiteltiin riisiä, koska riisi oli hedelmällisyyden ja rikkauden symboli. No mitä jos sieltä asti oltaisiin säästetty riisiä? Niin. Niin mieti kuinka monta ihmistä ei nääntyisi nälkään. Mhm. Tämä oli nyt se, joka on minua triggeröinyt mietin sitä koko viime yön. Jaa. No joo. No, siis joo, onhan sulla pointti, ei sen, ja siis toi nyt sama pätee tietty kaikessa muussakin, että jos nyt mietitään vaikka, tiedätkö, aina sanotaan sitä, että mm, esimerkiksi jostain, että tiedätkö, älä heitä roskia luontoon, koska kilpikonnat tukehtuu muoviin jossain meressä, niin Mm, eihän se nyt, jos sä kerran heität jonkun roskan maahan, niin eihän se nyt tapa välttämättä yhtäkään kilpikonnaa, mutta pointtina se on just se, että jos jokainen miettii noin, niin sitä muovia onkin yhtäkkiä ihan helvetisti. niin, ja Et, jos vaikka kato, kun häissäkin aina jää siitä tarjoilusta todennäköisesti jää, mm, niin ylijäämää, joo. niin sekin kaikki lahjoitettaisiin sit pois, eikä heitettäisi roskiin. No siis joo, ja aivan varmasti menee roskiin tavaraa häistä, mutta siis kyllä mulla Mm, ainakin silloin viime vuonna, kun oli häät kaverilla, niin sieltä ainakin jälkeenpäin sit kaikkea tarjottiin esimerkiksi niin kuin mullekin ystävänä, että haluanko mä jotain, mitä jäi, mm, ettei tarvis heittää roskiin. Mutta siis just se, että totta kai varmasti jotain lähtee ja sitten sillä lailla, kun rupeaa miettimään, että joku isommat häät, niin sitä tavaraa on jo niin paljon, että varmasti jää yli. mm, Ja sitten just se, että mitä se tavara on, niin kuin, että just elintarvikkeet tuolla, että esimerkiksi joku kakkunen, eihän nyt säilykään kauan niin, niin kuin häiden jälkeen. joo. Tai sitten se pitää tosiaan pitää kylmässä. Mm, Et, jep, et kyllähän se vaikka nyt varmaan viikon tai ehkä jopa parikin säilyy parhaimmillaan. Mutta se vaan pitää joo, pitää kylmässä. joo, se on. Joo, vai
että riisiä on mietitty. Joo, ja sitten mulla oli itse asiassa yksi toinenkin, minkä mä olin miettinyt, mutta mä en enää muista sitä. No voi hemmetti. Täytyy katsoa, jos mä löytäisin kännykästä, niin pienen muistutuksen siitä. Mulla oli Sulla aika... tarkoitus, No, joo. mulla oli tarkoitus kirjoittaa aina ylös, niin kuin, Joo. en mä mitään enää muista. Joo. Ja kun en mä jaksanut kirjoittaa ylös. Joo. Ei Siis kun nyt mä löysin sen. Okei. Että miksi NASA lopetti merien tutkimisen ja haluaa niin kuin päästä mahdollisimman kauas pois. Niin, Tai silleen, että kun lähti niin kuin avaruuteen. Niin, miksi meristä avaruuteen? Niin. No yksi semmonen teoria, mikä mulla on, siis tää ei nyt oo faktapohjasta, mutta siis mun ymmärryksen ja mielipiteen mukaan niin se, että se on huomattavasti vaarallisempaa lähteä merenpohjaan kuin lähteä Joo. avaruuteen. Ja vaikka avaruuteen meneminen on ihan jumalattoman kallista, niin on myös se veteen meneminen. Mm. Ja sit, no tää on nyt ihan niinku minun mielipide, eikä todellakaan perustu faktaan, mutta onhan se, että meressä voi olla vaikka mitä, mikä on sitten täällä meidän planeetalla, kun sitten taas, että periaatteessa jos avaruudesta löydetään jotain, vaikka elämää, niin no musta tuntuu, tiedätkö, että ei se vaikuta meihin heti. Mutta sitten taas se, että jos sieltä merestä löydetään se joku 50-metrinen hai, mikä on siellä syvyyksissä, niin sit ruvetaan jo puhumaan sellainen, että niin, mitäs sit kun se ei ole enää vaan siellä syvyydessä. Niin. Ja sitten se, että vaikka sieltä löytyisi joku kerrostalon kokoinen silmä jostain. Joku katsoo sitä, että no mitäs toi on. Tökkäsee sitä vahingossa, sitten yhtäkkiä koko maapallo räjähtää, niin sehän on niinku Niin, kunnon tämmönen skifi. hypoteettinen juttu tässä. Kyllä, no ei, mutta kunnon tuommoista skifi. Ja just siis se siinä on, että kun ei voida tietää. Ja siis se, että se on ihan sama sanoksää, että mitä siellä, niin kuin, että onko siellä pohjassa vaikka että joku eliö, vai että just, että onko se joku... Koska se, että kun ei voida tietää, niin se on ihan niin kuin, ei sille ole mitään rajaa, mitä siellä voi olla. Niin. Ja sitten toki yksi juttu kans, mikä on ongelmana, on se, että siis se paine. Et jos nyt ruvetaan miettimään sellainen, että itse kun sukellat sellainen niin kuin 3 metriä syvemmälle, niin rupee korvis tuntuu. Mä oon itse sukeltanut about 10 metriä. Itsehän en pääse pinnan alle. Niin. Muuta kuin hyppäämällä. Niin. Mut siis et sillä lailla, että miettii, että se 10 metriäkin, no siis joo on se syvä, mutta tiedätkö, ei se ole niinku juuri mitään. Niin siinä kohtaa oikeesti tunsi jo sen niinku tietyn kivun korvissa. Ja se, että siis on vaikea mennä syvemmälle. Niin sit kun ruvetaan puhua, että oot jossain Marianien haudassa 11 kilometriä niinku vedenpinnan alapuolella, niin se, että siis totta kai eihän siellä, jos ihminen olisi siellä, niin sehän vaan niinku menisi peltipurkkiin, mutta niinku se, että kun siellä on kumminkin löytynyt elämää, se joku jotain eliöitä, niin miten se kestää sen paineen? Niin. Niin just se, että on se nyt jotain semmoista niinku yliluonnollista biologiaa, että miten? No on, joo. Mut siis niin. Mut sekin, että voiko ne olla jotain semmoista nähnyt, että ne haluaa meidät pois maapallolta. Voi. Mitä ne ei vaan kerro. Onhan NASA ennenkin piilotellut kaiken näköistä. Mut siis... Niin, no... Se on vähän mistä voi tietää. Voidaan palata tähän vielä, jos tästä aiheesta on vielä jotain, mutta mulla on nyt yksi, mistä mä haluaisin keskustella, kun me molemmat vihataan yli kaiken ampiaisia. Joo. Ja tällä, että sitten taas kun itse pitää, niin kuin, että esimerkiksi kaikki elukoita, että mä pidän käärmeistä, mä pidän tarantelloista, skorpioneista, kaikista tämmöisistä. Joo, ja näin. mua ei haittaa se, jos mua puree hämähäkki, jos mä tiedän, että se ei ole hengenvaarallinen. Niin, no ei muakaan silleen haittaa kyllä. Mua ei haittaa, jos mua puree kyy.
mä tiedän, että mä en kuole siihen, kaikki fine, kunhan ei tule anafylaktista, niin ihan ei mua haittaa, mutta kun nämä meidän Suomen ampiaiset, ei siinä, nehän on aika vittupäitä ja tekee kipeätä ja sit vielä kun oot allerginen, niin et ikinä tiedä, kun meet johonkin anafylaktiseen ja sit se on henki pois. Mutta kun mietit sitä meidän Suomen ampiaista ja mietit sitä, se on aika loppujen lopuksi kuitenkin pieni. Ja sitten on se joku mikä tappaja herhiläinen vai mikä se on. Meinasin just tulla siis tähän, että sit on Japanese Giant Hornet, eli siis tommonen 0,5 kämmenen kokoinen jäätävä helikopteri, mikä siis on aivan jäätävän iso, niin näitähän on nyt nähty Suomessa. Joo. Niin sillä lailla, että kun itse näet sen ampiaisen normaalisti kesällä, niin oot sillä lailla, että niin etin liekin heittämään jostain ja ei ole ampiaisia kauaa. Jep. Niin siinä kohtaa, kun sä näet sen 10 kertaa isomman ampiaisen, niin mua ei ole kauaa. Niin, siis kun mä oon oikeasti miettinyt sitä, että niinku mitä tekee, kun just sellainen, että niinku just vaikka kyy pihalla, niin mähän idioottina on sellainen, ahaha, käärme, ja meen ottaa niskasta kiinni. Siinä tulee se anafylaktinen ihan ilman puremaa. Niin, siis ei mut niinku ihan niinku se on, mä en niinku, mitä, siis se on jotenkin, hyi. Ja siis totta kai se, että siis nämä on oikeasti vaarallisia, että se myrkky on jo niin paljon voimakkaampaa, että se on niin kuin, vaikka et olisi allerginen, niin se on vaarallinen. Mä en edes tiedä, että onko mä ampiaisille allerginen. Joo, mä oon. Siis kun mua ei ole koskaan pistänyt. Joo. Mua on joku joskus pistänyt, mutta mä en tiedä mikä ihme se oli. Joo. Siis tuossa autotallin edessä, niin kun me polteltiin jotain kokkoa siinä, niin yhtäkkiä kuulin korvissani ja sitten pisti tonne niskaan. Joo. Äkkiä mä huitasin sitä kädellä ja sitten se lensi sinne jonnekin maahan, mutta ikinä en sitä löytänyt. Olisin ollutkin. Se tuntui kauhean nahkaselta ja pehmeältä. Joo. Mutta mä en niinku, siis jotenkin kauhistuttaa se ajatus siitä, että noit Hornetteja voi niinku oikeesti ruveta näkee, että siis totta kai nyt se, että niitä on nähty se pari ja sit sillä, että siis eihän ne talvella täällä pärjää. Mutta kun se mitä mä haen takaa on se, että mitä sit kun ne yhtäkkiä rupeaa lisääntyä Suomessa. No niin. Ja mitä siinä kohtaa, kun ne kumminkin syö esimerkiksi näitä meidän niin kuin, natiivisia ampiaisia, niin mitä siinä kohtaa, kun ne oikeasti niin kuin, vie sen paikan näiltä meidän kotimaisilta ampiaisilta, että meillä ei olekaan niitä enää, vaan meillä on vaan noita hornetteja, niin kuin, ei mä en niinku jotenkin kauhistuttaa. Siinä saa liekiheitin koko ajan taskussa. Ne ihan oikein, mä niinku kauhistuttaa jotenkin toi ajatus. Joo. Se on melkein kuin maailmanloppu. No, tämä. Joo. No. Iloisen maailman loppu. Juu, kyllä. Tai semmoisen nautinnollisen maailman loppu. Niin. Vielä tästä voi jotenkin nauttia, mutta sitten ei kyllä enää voi. Joo, ei sit on menetetty tapaus. Joo. No, ehkä se niistä herhiläisistä ennen kuin rupeaa tulee huono olo. No, sä siitä otit sen Nasan puheeksi, eli siis alunperinhan se kysymys oli, että miksi lopetettiin meret ja miksi lähdettiin avaruuteen tutkimaan. Niin. No mitäs itse, kumpaa sä mieluummin tutkisit? Tai kumpi sua kiinnostaa enemmän? Se on muuten helvetin hyvä kysymys. Niin on, koska siis mä oon aina ollut sitä mieltä, että meret, mutta sit sitä, aina kun se on tullut puheeksi, niin on ruvennut miettimään sitä, että niin, mutta kyllä se avaruuskin kiinnostaa. Niin. Ja siis se on tosi hieno lause. Mä joskus katsoin paljon astrofyysikko Neil deGrasse Tyson, tietää jumalattomasti näistä asioista, niin hän sanoi tosi hienon lauseen jollekin jossain podcastissa, että
että jos sä haluat oikeasti, niin kuin, että sun tajunta räjäytetään, niin mietipä sitä faktaa, että kun sä meet yöllä ulos, on Mm, pilvetön taivas, niin kun sä katot ylöspäin, niin sä katot äärettömyyteen, siellä ei ole niin, seinää takana. Niin jep. sit, niin kun sitä oikeasti rupesi miettimään, joskus oikeasti olin yöllä sillä että siis katoin vaan niin tähtiä ja sitten yritin katsoa niin tähtien välistä sitä mustaa. Mm, Niin just kun sitä oikeasti rupeaa miettimään, että sä niin katot loputtomaan tyhjyyteen. mm, Ja sillä lailla, että, tiedätkö, että kun itse käynyt niin kuin, vaikka jossain muissa kaupungeissa tai käynyt ulkomailla, niin tulee se, että, niin kuin, niin kuin, että maapallo on niin iso paikka. jep. Ei. Mä kävin tänään Turussa. Ei Niin. tee enää mieli. Ei tee enää mieli. Ei, mutta siis se, että niinku, käynyt tuolla jossain ulkomailta, just se, että käyt jossain niinku, muissa kaupungeissa, ajat monta sataa kilometriä tai jotain, niin sit luulet, että niinku, et okei, maapallo on iso paikka ja että meillä Mm, Suomikin kumminkin pieni maa ja näin. Ei, siis maapallohan on äärettömän pieni, kun rupeat miettimään isommassa mittakaavassa. mm. Mut Mut niin, mites muuten se, kun sä sanoit ton ulkomailla käymisen, mm, niin tykkäätkö olla isoissa kaupungeissa ja tykkäätkö olla niinku ulkomailla isoissa kaupungeissa? öö, Tai pystytkö rauhoittumaan ja nauttimaan olostasi? Suomessa isoissa kaupungeissa en, ulkomailla paremmin, mutta siis oon aina ollut ja tuun aina olemaan maalaisihminen. Mä sovellun paremmin maalle. Mm. Pidän siitä, että ei oo jäätävää ihmistunkoa. Mutta siis Suomessa mä en niin kun, esimerkiksi asuin Tampereella, se ei sovi mulle. Ja nyt kun asuu ystäviä Tampereella, niin aina siellä tulee joskus käytyä. Joo. Niin siis, joo, siellä on ihan kiva käydä, mutta aina, joka ikinen kerta on joku semmonen hetki, että tulee se olo, että täällä on liikaa ihmisiä ja ei sovi mulle. Mm, Ja sit loppujen lopuksi, kun miettii, niin Tamperekin on vielä aika pieni paikka. Et mm, esimerkiksi siis Helsingissähän en pysty, niinku ei. joo. Mut siis Siis, ulkomailla paremmin, koska ehkä siellä on enemmän se fiilis, että mä oon turistina täällä ja nämä ihmiset ei tosiaan tunne mua, ne ei edes välttämättä ymmärrä mua mm, ja näin, niin siellä on ehkä vähän semmoinen niinku turva, että on fine, mutta siis kyllä sielläkin se niinku välillä häirittää. Mä muistin silloin joskus, kun olin pienempän Bulgariassa, niin siellä joskus käveltiin meidän mummun kanssa jossain rannalla, niin se oli aivan tupaten täynnä ihmisiä. Sä lait siis oikeasti niinku koko ajan koskit johonkin toiseen ihmiseen, kun se oli niin täynnä. joo, Niin kyllä se oli aika ahdistavaa. joo. Mä oon ollut pelkästään Latviassa ja Ruotsissa ulkomailla. Joo. Et mulla ei ole kokemusta, mutta siis tänään kun tosiaan kävin Turussa, niin voin sanoa, että ei tee enää kyllä ainakaan tänä kesänä mieli uudestaan. Joo. Siis kun siellä ei pysty rauhoittumaan. Mä oon koko ajan jossain semmosessa tilassa, että juokse tai kuole. Mm. Mutta onko se just niistä ihmisistä? No siis varmaan. Ja jotenkin se, että koko ajan kuuluu kauheasti meteliä ja kaikki ei niinku. Mm. Ja mä uskon, että mä en pystyisi myöskään ulkomailla kaikki tommoset niinku pyramideja olisi kiva mennä kattelee, mutta ikinä en pystyisi kyllä Egyptiin menemään jotenkin. Niinku. Kui? Jotenkin se paikkana ja kaikki, se on jotenkin niin vierasta, että mä en pysty ikinä menemään Egyptiin. No millais esimerkiksi, kun mä tiedän, kuin sä oot kumminkin semmonen kans, no tietyllä tavalla antisosiaalinen, tai siis semmonen, Mm, niin millais esimerkiksi just tollain, kun me ollaan vaikka jossain mummolassa, siellä on paljon porukkaa, kun ne on kumminkin kaikki tuttuja, mm. niin No siis, pystytkö sä siellä olemaan rauhassa? no kyllä mä sanoisin, että mä pystyn olemaan rauhassa. Mm. Mutta sitten jos mennään johonkin semmoseen, missä on niinku jotain Tuntemattomia. muitakin, niin tuntemattomia, Joo, ja semmosia, jotka sillä lailla tunnetaan, mutta ei ole silleen hirveän tuttuja, joo. niin sitten enää pystykään olemaan. No entäs nyt tuli mieleen, entäs nyt sä olit siellä töissä, Mm, työharjoittelussa, niin millais siellä? Kun sä kumminkin puhuit, että sä tykkäsit siitä, ja sä kävit siellä, sä olit siellä, ja sit sielläkin joo, kumminkin niinku ihmisiä on.
vaikka et sä välttämättä joutuisi ihan hirveästi niiden kanssa niinku sosiaalisesti olemaan, niin siellä on niitä muita ihmisiä. Niin oliko sä siellä, mun ymmärtääkseni sä pystyt sielläkin olemaan semirauhassa. Kyllä mä pystyin olemaan jotenkin. Sitten taas, kun mä en kerennyt ajattelee etukäteen, mitä voisi tapahtua. No, Kun mun piti avata juustolaatikot ja pistää hyllyyn. Avata, pistää hyllyyn. En mä kerkesin ajattelemaan. Ja sitten kun se asiakas tulee, niin se tulee niin extemporea siihen kysymään. Mä en kerkeä ajatella, että mitä tässä nyt voi tapahtua. no, no Tai joo. mun aivoilla ei ole kapasiteettia siihen. Joo, ei siis mä ymmärrän kyllä, mutta siis mä yritän nyt niinku sovittaa tota, että pystyisikö se jotenkin käyttää tota hyödyksi esimerkiksi siihen Egyptiin, että mitä jos niinku sut vaan vietäisi Egyptiin? No mutta kun siinä on se lentomatka. Ei, mutta mitä jos sut nukutetaan, sä heräät Egyptistä? Sehän vasta hirveetä olisikin. Niin, Mä en ole tiennyt yhtään, mitä tapahtuu. Se mut epätietoisuus. tarttisko sun tietää? Miksi sun tarttis tietää? Se epätietoisuus pelottaa. Se, että mä en tiedä, mitä tapahtuu. Mut sit taas, mut niin. Eihän mä siinä töissäkään tiennyt, mitä tulee tapahtumaan. Niin. Mut jotenkin se oli sit taas, mä en tiedä. Joo, Nyt okei. pistit pahan kysymyksen. Ei, kun mä just sitä yritin niinku ruveta ajattelemaan. Ja siis kun Ja sillä jotenkin ehkä se erilaisuus sitten siinäkin, jos mä herään yhtäkkiä Egyptistä. Jotenkin ehkä se erilaisuus ja se tosiaan, kun kukaan ei niinku ymmärrä sua. niin, En mä osaa englantia, en mä osaa ruotsiakaan. Niin kukaan ei voi ymmärtää mua missään Egyptissä. Paitsi jos siellä on muitakin suomalaisia turisteja, niin sitten. niin. No, mut sit taas, no esimerkiksi itsellähän on se, että siis mä pystyisin puhua englantia niinku käytännössä toisena äidinkielenä, mutta sitten taas ruotti ei luona. Mikä on sinänsä aika mielenkiintoista Suomessa, kun me ollaan kaksikielinen maa, Suomi ja Ruotsi, niin mä en pysty puhumaan sitä toista meidän periaatteessa äidinkieltä. Mut sit mä pärjäisin englannilla ihan niinku loputtomiin. Hei, mut me ruvettiin sivuttaa aiheesta. Joo. Sä et ikin vastannut kysymykseen, että kumpaa sä lähtisit tutkimaan, merta vai avaruutta? Merta vai avaruutta? No avaruus on silleen aika kiinnostava ja silleen, että mulla on ollut niinku kaikki semmosia. No onko se sitten joku projektori, millä voi kattoonkin heijastaa jonkun Joo. linnunradan ja kaikki semmoiset. Ja mulla on tähtitaivas täällä kattohuoneistossa. Täällä vanhan rakennuksen vintillä, niin täällähän on tämmönen tähtitaivas mulla. Kuu on itse asiassa tippunut mun päällenikin jo kerran. se on kyllä aika hyvä lause. Jep. Jotenkin avaruus kiinnostaa, mutta se kun se on tosiaan niinku loputon ja sitten mustat aukot on tosi pelottavia, niin kyllä Joo. mä ehkä lähtisin sinne mereen sit kumminkin. Ja niinku just semmonen, että mua kiinnostaa, tai just niinku mökilläkin, niin siellä on kiva, se magneettikalastus on kivaa. Ja just se, kun sä löysit sen, niin kun sait kalastettua sen mummun vanhan penkin sieltä, niin jotenkin se oli tosi hieno juttu, että tommonen pala historiaa löytyy yhtäkkiä sieltä merestä. Mua kiinnostaisi tutkia historian kannalta sitä merta. Niin kuin mua kiinnostaisi löytää niitä, mitkä ei kuulu sinne. Elikkä ei niin paljon se tuleva ja se, mitä me ei sieltä vielä olla uutta löydetty, vaan se, että mitä historiaa sinne on jäänyt. Niin, mua kiinnostaa historia itse asiassa muutenkin. Mua kiinnostaisi just tämmöiset arkeologiset kaivauksetkin olisi kivoja. Ja just toi Turussa on se Abuavetus Ars Nova, niin se on tosi mielenkiintoinen paikka. Ootko käynyt? En edes tiedä paikasta. Ai, sun täytyy joskus tulla. Joo, mitä siellä siis on? Siellä on semmoinen maanalainen kaupunki. Okei. Semmoisia raunioita. Joo. Se on hieno paikka, mä oon joskus käynyt koulun kanssa. Mut joo, sano vaan. No hetkonen, filmi katkes. No niin. Teippaa se yhteen. Niin. Ei,
Tähän tulee selvästi pätkäsy. Hetkonen, ihan oikeasti, mulla oli joku hyvä juttu. Niin! No niin, ja tsadam, Mm-hmm. ollaan takas. Eli kun, jos just olla, että lähtisit sitä merta sen historian takia, ja sitten kun sä sanoit sen noin, että se avaruus on kiinnostava, mutta niinku tavallaan, että siellä on kaikkea pelottavaakin. Mm. Mutta eikö se sitten kriippaisi vähän niinku vielä enemmän, että jos sieltä merestä löydetään jotain semmoista kriipiä, tai just jotain niinku vaarallista tai jotain, niin eikö se nyt kriippaa enemmän, että sit se on niinku meidän planeetalla, kuin se, että jos avaruudesta löytäisi vaikka jonkun niinku mustan aukon jostain miljardien valovuosien päästä, mikä ei välttämättä tule vaikuttaa meihin. Niin, totta, nyt kun sä sen tollais sanot. Niin. Niin, eikö se niinku periaatteessa ole Mut sit sit, vielä kriipimpi se meri? mut sit taas, jos me vaan löydettäis sieltä merestä, Mm. eikä ärsytettäisi sieltä mitään, niin kun se on kumminkin ollut meidän maapallolla vaikka kuinka kauan jo, niin miksi se nyt yhtäkkiä tapahtuisi jotain? Kyllähän asiat yleensä tapahtuu yhtäkkiä. No joo, mutta Ja mitä jos ei se niin olekaan kuin, semmoinen asia, mikä on ollut siellä kauan, koska koko ajan evoluutio, me koko ajan kasvetaan, koko ajan löytyy niin, uusia, ja sitten niinku kaikki eläimet kehittyy, niin mitä jos tällä hetkellä vaikka joku just valkohai kehittyy ja siellä on kasvamassa just joku megalodon. niin, no se Ei on se, sitten semmoinen. se ei välttämättä ole ollut siellä kauaa. Mutta Tai niin. sitten siellä voi olla just joku semmoinen, että sä tiedät sen varmaan, tai uskoisin, että sä tiedät sen Yellowstonein supertulivuoren. Mm, mm. Niin mitä jos siellä onkin joku semmoinen, mikä on niinku uinunut pitkän aikaa ja siitä ei niinku... Ja varmasti on. Siis, öö, mä jokuhan oli, jossain kohtaa oli joku maanjäristys, mikä ei osattu selittää, että mistä se tuli. Ai. Koska siis nehän aina niin kun pystytään, että okei, jossain just vaikka Mm, tulivuori purkautuu tai merenpohjassa on just, tai sitten että mannerlaatat on liikkunut jotenkin tai jotain tämmöistä. mm, Mutta jossain kohtaa oli, mun mielestä se oli jossain Aasiassa, että oli semmoinen, että siis se ei ollut mikään niin kun, järjettömän niin kun vakava ja vahva maanjäristys, mutta että maanjäristys, mitä ei osattu jäljittää. no. Ja Eikö sit, jossain vaiheessa purkautunut joku vedenalainenkin tulivuori? niin menisin just tulla siihen, että niin siis niitähän on myös purkautunut useampiinkin, niin just Mm, vedenalaisia tulivuoria. Ja sitten se, että just niinku, eihän, tai no, ylipäätään, otetaan sen nyt vaikka aiheeksi, niinku, että luonnonvoimat, niin, siis kun määrittelemättömät. niin ja siis se, että niin kuin ihminen on tällä pallolla, niin kuin sanotaan, ja se niin kuin sinänsä on fakta, että ihminenhän on tällä pallolla se tappavin asia. Se, että Niin, jos sä kävelet kaupungilla, niin siellä ei tule sua mikään muu tappamaan kuin toinen ihminen tai sairaskohtaus, mikä on sitten taas niin kuin riippumaton monesta asiasta. No anyway, mm, mutta sitten jos mietitään sitä, että meillä on vaikka salama, mm, mikä jos se osuu suhun, niin that's it, paitsi erittäin ja siihen erittäin tulee... harvoissa onnellisissa tapauksissa. No eikö joku tyyppi Juu, ollut joku semmoinen, mikä oli 7 kertaa? mä Ja just sitten meinasin, että oli tää myöskin, joku. myöskin minun oma isoäitini ja oma isäni on kokenut tämän Heihin on saman osunut iskun. salama vai? Niin, siis tämmöinen, että oli vissiin uimakouluun menossa. Niin kuin siis mun isoäiti viemässä mun isää. Joo. Ja sitten sateenvarjo kato tietysti kädessä. Ja se oli sitten mennyt siitä sateenvarjosta isoäidin läpi ja isään kanssa. Tai näin, mulla on ainakin kerrottu näin. Okei. Okay. No Mutta en juu, sitten tiedä. mut siis sillä lailla, niinku yleisesti, jos salama osuu suhun, niin henki Joo. pois. Ja siis juu, just esimerkiksi on tää, se oli Roy Sullivan, oli tämä 1912 syntynyt, niin häneen 7 kertaa osui Mm, salama, ja hän selvisi jokaisesta, niin mm, joo, näitä tapauksia on, mutta
Et just, että luonnonvoimista salama, sit just niinku, että maanjäristykset, tsunami, Mm, tornadot, kaikki nämä, niin ihminen ei voi tehdä niille mitään. mm, Et niinku, ei ole mitään niinku, tapaa taistella niitä vastaan. Niin sit just jotenkin se, että ihminen, niinku, että me täällä tapetaan toisiamme ja jep, aiheutetaan sotaa sun muuta. Ja sit kumminkin, että meillä olisi täällä jo nämä luonnonvoimat, mitkä pystyy meitä kyllä. Ja sit se, että jos miettii vaikka just jotain maanjäristyksiä tai tsunameita tai tornadoita, niin kun niitä on ollut todella todella pahoja, mitkä on niinku aiheuttanut kauhean määrän kuolemaa ja tuhoa, mutta mikä ei ole mitään, mikä todistaisi, että ne ei voisi olla vielä isompia. Mitä mm, siinä kohtaa, kun tulee se maanjäristys, missä käytännössä koko maapallo on sen maanjäristyksen kohteena? mm, Mitä siinä kohtaa, kun kaikki tuhoutuu? Ei me niin kuin, voida tehdä asialle kuitenkaan yhtään mitään. niin. Mutta sekin olisi kiva tietää, kumpikohan on tappanut enemmän ihmisiä, ihminen vai luonto? Ja nyt ei lasketa siis luonnollisia kuolinsyitä, semmoisia siis, Niin menisin just sanoa, että periaatteessa lasketaanko sekin on tähän niin luontoa, kuin, mutta sairaudet ja tämmöiset. niin, no siis ei lasketa vanhuutta, eikä lasketa varmaan sairaskohtauksiakaan. Okay. No, niin, Jos niinku semmoinen tappamalla, semmoinen just aseet ja kaikki nämä tämmöiset, niinku, niin. se ihminen on ollut itse se, joku ihminen on tappanut toisen ihmisen, niin kumpikohan, kumpikohan on tappanut enemmän? Niin. Kyllä, kyllä mä uskaltaisin väittää, että luonto, koska Hyttynenhän on tappanut niin paljon ihmisiä. Niin, sekin on muuten totta. Sehän ei ole Suomessa vaarallinen, mutta se Ei on se Suomessa ei ole yleisesti vaarallinen, mutta just se, että kun ainakaan vielä. maailma, niin, mutta just se, että kun että saat jonkun malarian siitä, sit se, että meillä on ollut niinku rutto silloin mustakuolema ja sit Totta. näitä niinku epidemioita, pandemioita kaikki. Ja sit just se, että Viimeisempänä korona. niin. Ja sitten just se, että kaikki nämä tämmöiset, että maailmalla muualla, niin sellaisia myrkyllisiä eläimiä, mitkä on tappanut ihmisiä. Sitten just lasketaan siihen nämä kaikki tsunamit, trombit, Mm. kaikki nämä, niin ne on ajan myötä tappanut niin paljon ihmisiä. Että sitten Mm. kumminkin kun mietitään jotain, niin kuin, mikäköhän on suurin määrä, mitä yhdessä sodassa on kuollut ihmisiä? Jaa. Toinen maailmansota, siinä kuoli 85 miljoonaa ihmistä. No niin, eihän se ole paljon vielä periaatteessa mitään. No ei niinku noihin verrattuna. Mutta siis Eikö maailmassa joku 8, mikä biljoonaa niin miljardia ihmistä? joo, eli niinku Niin, 1 miljardia 1000 miljoonaa, niin niin. Ja 80 miljoonaa, niin ei se nyt ole paljon siihen verrattuna. Koko ihmismäärään verrattuna. ei, ja sit just se, että niinku, no siis joo, toki meillä on ollut todella paljon sotaa, et siis, kyllä mä nyt, no en nyt, mä väitän, että en ihan hirveästi valehtele, jos sanon, että maailman historiassa sotiin on kuollut yli 1 miljardi ihmistä. Mm. Mutta se, että mietit kuinka kauan just niin kuin joku hyttyset on tappanut ihmisiä sillä että ne tappaa joka Joo. vuosi sen monta miljoonaa. Mm. Sitten se, että just kaikki nämä isot, aina kun on tullut joku, silloin se Thaimaan tsunamit sun muut, niin se tappaa kerralla yhtäkkiä niin paljon ihmisiä. Mm. Ja sitten se, että meillä kumminkin niin kuin historiassa on ollut just näitä ruttoja nämä, mikä tappoi paljon. Ja sitten sillä lailla, että niin kuin nämä mihin meillä nykyään on parannuskeinoja, mutta ennen ei ollut tauteja, Mm. niin nehän tappoi ihan jumalattoman Joo. määrän ihmisiä. Joo. Mut toki toi on sit kans just sillä vähän vaikea, että kun ruvetaan miettimään just vaikka, että okei, joku sodat, missä kuolee ihmisiä, mutta sitten se, että meillä on kumminkin tällaisia ihmisiä, jotka tappaa
niinku vaan toisia ihmisiä muuten ihan ilman mitään sotaa, Mm. niin kyllähän siinäkin Joo, on paljon, huvikseen. niin, kyllä siinä on paljon statistiikkaa, mitä jää pois, että No kuinka paljon joo. ihmisiä, ja sitten kyllä ne itsemurhakin lasketaan, se on ihminen Juu. tappaa ihmisen, niin se on vähän, ja no sekin on yksi semmoinen, se on nyt on ehkä vähän semmoinen, ollaan heikoilla jäillä aihe puhua, Mm-hmm. mut siis itsemurhathan on niinku kans, se on kumminkin semmoinen asia, mikä on nyt niinku loppujen lopuksi lähivuosina ollut aika tapetilla. Mm-hmm. Ja en nyt sitä sano, siis totta kai se on kamalaa ja väitän, että on todella paljon ollut sellaisia itsemurhia, jotka oltaisiin voitu estää sillä, että nämä Mm. kyseiset ihmiset olisivat saaneet jonkunnäköistä apua, olkoon sitten vaikka psykiatrista tai mitä vaan muuta. Mutta sellainen kun on itse ollut sellainen ihminen, joka on taistellut mielenterveytensä kanssa, ja kun on ollut joskus sellainen ihminen, joka on ollut itsetuhoinen, niin öö, en tietenkään sano, siis heitä, sellaisia ihmisiä, jotka on itsetuhoisia, niin heitä pitäisi auttaa, ja he ansaitsee Mm. kaiken sen avun, ja näin, mutta silti, öö, tämäkin nyt on mun mielipide, mutta mun mielestä itsemurha on niin kuin säälittävin teko, mitä sä voit tehdä, koska Mm. sä oot liian pelokas kohtaamaan elämän. Ja niin kuin, totta kai ihmisellä voi olla todella vaikeaa, ja mä niin kuin, ymmärrän sen, että voi olla sellaisia asioita, mitä ei, niin kuin, että se on todella äärettömän vaikea kohdata, ja varmasti semmoisia, että en voi kuvitellakaan, kuin paha olo jollain ihmisellä voi Mm. olla, mutta mullakin on ollut todella paha olla, niin kyllä, niin kuin, kyllä mä ymmärrän heitä, mutta just se, että samaan aikaan, niin kyllä teidän niin kuin, pitäisi koittaa. Ei Mm. se ei niinku ratkaise mitään. Ja sitten se, mitä mä oon miettinyt, on se, että joskus kun itse on satuttanut, niin ei se ole se, että sä satutat itse, se on se, että miten sä rupeat satuttaa ympärillä olevia ihmisiä. Mm. Ja just sillä lailla, että ainoa pahimpina aikoina, mitä itsellä oli, niin ainoa syy, miksi mä en ikinä päätynyt esim. Itse murhaan, on se, että mä mietin ympärillä olevia ihmisiä ja sitä, että mä en halua, että heitä sattuu lopun elämää se, että minä olin niin heikko, että Mm. jouduin elämän lopettamaan, niin sit ja just se, että siis ei se ole mitään vähättelyä, mutta että, ja se on totta, että on ollut aikoja, jolloin vaikka ihminen olisi sanonut sen, että hän on aivan itsemurhan partaalla ja hän ei kestä enää, niin hän ei ole saanut apua. Ja Mm. näitä tapauksia on varmasti vieläkin, mutta koko ajan toki mennään siinä parempaan suuntaan, mutta se on jotenkin, se on aivan hullua ajatella, että kaiken lisäksi niin ihminen voi psyykkeeltään olla niin huonossa kunnossa, että kuolema on niin kuin vapautus. Niin. Millainen sulla muuten, Se, se on mun pakko vielä sanoa se, että niin, näin huonosti mä taas sua tunnen. En ole tiennyt, että olet ollut no, mut, näinkin huonossa tilanteessa. Mutta no mut, tietysti mä oon sua 6 vuotta nuorempi. Ei nuorelle pikkuselle pojalle tämmöisiä kerrota mä tietysti. meinasin just sanoa, että se on ehkä just sen takia, että koska mä olin itse silloin nuorempi, sä oot ollut sen verran nuori, että Mm. sillä justiinsa, kun itse 15-vuotiaana olet ollut ihan hirveässä kunnossa, niin ei nyt 9-vuotiaalle serkulle viittitä ruveta Ei. kertomaan, että serkkupaikas muuten haluaa tappaa itsesi. Mm. Mut siis joo, ja se nyt oli toki semmoinen asia, että siitä oli muutenkin vaikeeta puhua, ja sitten se, että Joo. ei niin kuin, no siis kyllä nyt esimerkiksi vaikka meidän äiti tiesi, mutta eihän sekään niin kuin kaikkea tiennyt. Mm. Mutta kyllähän mä siihen sitten Ja sekin, sainkin että oikeeta ei mulle apua. varmaan vieläkään kerrottais. Ei mulle varmaan vieläkään kerrottais, vaikka niinku. No niin, no ei sitten taas varmaan enää sen takia, että siitä on päästy yli. Mutta no kyllä mä nyt väittäisin, että jos joku jossain joltain mummulta tai pappalta tai äitiltä tai joltain kysyisi, niin kyllä niin kuin osaisit kysyä. Niin kyllä mä väittäisin, että ne sitten kertois, mutta Niin, jos mä osaisin kysyä, mutta kun sä niin. oot aina ollut niin jotenkin silti positiivinen. Tai en mä Se, oo huomannut niinku mitään. niin, mutta se siinä just on, mä meinasin just tätä Tietysti, sanoa.
pienen ihmisen niin kuin huomaavaisuus, niin ei se niin kuin huomaa. Ei, ja se, että siis mä väitän, että on jokaisella ihmisellä, jotka on itsetuhoisia, niin ne osaa piilottaa sen. Mm. Sama oli sitten taas niin kun, oman addiktion kanssa. Sen osaa piilottaa. Sen niinku ei osa, tai niinku, että pystyy olemaan sillä, että ei näytä, että olisi mitenkään huono olla, vaan ihan hymyilee ja elämä on hyvä ja näin. Mm. Mut joo, siis kyllä se on niinku, Eiköhän se ole vähän kaikilla eläimillä, eiköhän niin kuin tuostakin, kun huomasi tuosta natista koirasta, niin kyllä sen niin kuin huomasi, että kyllä se osaa piilottaa sen kipunsa. Ja ihan mm, varmasti sattui, mm, niin kuin kuvattaa ihan, vai mikä sillä nyt olikaan, niin ihan repeämäisillään. Niin kyllä. kyllä se niin kuin, kun ei siitä sillä lailla huomannut. Ei, kyllä eläimet osaa piilottaa ja sit mä väitän just vähän, että ollaan esim. Koira ja kissa, kun tällä, että kun ne on lemmikkinä, niin ne kans kumminkin niin kun sitoutuu siihen ihmiseen, niin niillä on vähän se sama, että ne ei halua satuttaa sitä ihmistä. Mm. Meinaa siis kissallahan ainakin, se on niin kuin ihan mun mielestä tutkittu, että kissassa, että jos kissa sillä rupeaa niin kuin olemaan kuolema lähellä ja se tietää sen itse, Mm. niin sehän rupeaa oikeasti, niin kuin, että se on enemmän sen ihmisen kanssa. Se haluaa viettää Joo, vielä aikaa sen kanssa. Sitten se voi just niin kuin, ruveta tuomaan tiedätkö, sen lempileluja sille sun muuta. joo. Että se niin kuin, jättää hyvän merkin itsestään. Ja niin kuin just, että hänet muistettaisiin. Niin sit just se, että... Ja toi on mun mielestä vähän just tommonen, että tiedätkö, hei, niin kuin, että meillä ihmisillä olisi opittavaa siitä, että kun me ollaan Mm. aina niin negatiivisia ja me ollaan aina semmosia, että me niin helposti vihataan ja satutetaan toisiamme, Joo. niin pitäisi oppia se, että jättäisi sen hyvän ja just se, että niinku olisi hyvä ihminen muille. Mm. Mutta toki ei, ei ole helppo olla hyvä ihminen muille, jos itse koet pelkkää paskaa. Niin. Et, mut, niin. Mutta sekin, että liika tietoisuus. Ihmisistä on tullut liian ihmisiä. Mm-hmm. Täytyisi palata siihen enemmän niin kuin luonnollisemmaksi, niin kuin eläimellisemmäksi. Eläimet osaa sen homman. Ihmiset ei enää osaa. Mm-hmm. Jep, Ihmiset ei osaa olla niin kuin enää positiivisia. jep. Silleen niin kuin yleisesti. Niin, ei osaa. Ja just ei niinku osata välittää Niin. ja just sillä, että siis esimerkiksi jos mietitään, että niinku vaikka yleisimmät syyt, miksi me ihmiset käydään niinku soditaan, niin on se, että halutaan tietyn valtion alle vaikka lisää maata, tai sitten just niinku Mm. kiistellään resursseista, öljyä tai jotain vastaavaa. Toki siellä nyt on niinku jotain tota, tommosia vainouksiakin, että on vaikka Hitleri, että sitten mennään niinku Mm. uskontoon vastaan ja näin, niin Joo. totta kai niitäkin on, mutta yleisimmät on kumminkin nämä tämmöiset Joo. resurssit sun muut, niin, niinku, et on vitun lapsellinen asia ruveta tappamaan toisia ihmisiä. Niin. Et kaikesta huolimatta, vaikka ollaan niinku, että on eri valtioita ja eri kulttuurit ja eri maanosia ja eri uskonnot ja näin, niin meidän pallo on kuitenkin yhteinen. Niin. Maapallo on kaikille yhteinen. Ja sitä maatahan me tässä koko ajan tuhotaan. Nimenomaan. Joo, kun siihen ollaan menty, että ei kyse ole enää siitä, että ihmiset toisiaan, vaan ihmiset tuhoaa kaikki yhdessä maapalloa Mm. teoillansa. Mut niin, mitä sä olit sanomassa siinä vaiheessa, kun mä rupesin sanoa, että hyvin mä taas sua tunnen. Kun sä Mm, jotain meinasit siinä sanoa. niin, siis siitä, että just tommoinen niinku, ää, itsemurhat, kun on ollut tapetilla ja näin, no, mielenterveysongelmat ylipäätään, niin Mm. siis, joo, ymmärrän sen, niinku,
no se nyt on toki tosi vaikea asia, mutta siis niinku, että mä ymmärrän niitä ihmisiä, kun jotkut on sitä mieltä, että tästä on tehty niin kuin liian iso asia ja sillä, että ää, niin kuin piilotellaan mielenterveyden taakse vaikka mitä, niin kuin että Mm, tapetaan joku ja sitten ollaan vaan sillä, että no mulla oli vaan niin kuin ahdisti ja näin, niin se nyt mm, on ju ihan menee yli. Ja mä jopa ymmärrän sen, jos joku ihminen sanoo, että hän esimerkiksi ei usko, että masennus on oikea asia. Vaikka mm, mä oon itse ollut masentunut, niin mä silti ymmärrän sellaista ihmistä, joka sanoo, että hän ei niin kuin edes usko siihen, koska mm, se on niin monimutkainen ja vaikea asia. Ja mm, äh, se, että masentuneella ihmisellä se, se niin kuin maailmankuva on kumminkin aika erilainen mm, kuin vaikka samalla ihmisellä, kun hän ei olisi masentunut. niinpä. Ja sit just se, että no masennus on nyt tää yleisin, mikä niinku on aina tapetilla ja näin, mutta siis että ihmiset ei ymmärrä sitä, että kun se on mielenterveysongelma, niin samaan kategoriaan kuuluu aika paljon kaikkea muutakin. Mm, Ja niin kuin mä ymmärrän sen, että ei ole oikein, että ihminen voi käytännössä sanoa, että hän on masentunut ja sen takia hän ei voi vaikka käydä töissä. Mutta mm, mut ei sitä niinku saisi vähätellä, että ihmisellä voi oikeasti olla niin huono olla. Koska, niinpä. koska niin kun meillä on kumminkin sellaisia ihmisiä, jotka eivät ole ikinä kokeneet minkäännäköistä masennusta tai mielenterveysongelmia ylipäätään, niin ei se ole heidän asia mennä sanomaan, että ei jollain muulla voisi olla huono olla. Mm, Mutta niin, öö, siis aina kun on näitä öö, tämmöisiä, että tuodaan ihmisten ymmärrykseen enemmän kaikkea masennuksesta ja mielenterveysongelmista, niin se on aina ollut vähän semmoinen, että niinku hyvä, mutta sitten rupeaa aina itseä pelottaa se, että se viedään yli, että sitten ruvetaan just sitä, että tälläkin ihmisellä on näin huono olla ja kukaan ei niinpä. tee mitään ja näin. Niin, vaikka se on hyvä, että sitä asiaa tuodaan esille, niin pitäisi pitää järki päässä. Se järki on, joo. Se aika monelta ihmiseltä unohtuu sieltä päästä. Mhm. Menipä Joo. muuten aika diipiksi. No joo, ja just sillä, Mentiin että aika syvälle. Ei menty mereen syvälle, mutta... joo, ja sitten just sillä, että kun en mäkään niinku, kun vähän täytyy varoa mitä sanoo, Mm, kun en mäkään just niinku, en mä halua tehdä mitään sellaista niinku ilmausta, joka vie joltain muulta jotain pois tai tuo pahan miele. Mutta mm, olen yksi näistä ihmisistä, jotka haluaisi kans tuoda ihmisille ymmärrykseen sen, että esimerkiksi masennus on ihan oikea asia. mm, Ja että kyllä meidän pitäisi niin kuin pystyä toisille ihmisille antamaan apua ja niin kuin kunnioittaa heitä, vaikka he olisivat masentuneita. Se on myös semmoinen, että en ole ikinä ymmärtänyt sitä, että jos joku ihminen vaikka sanoo, on jo niin pitkällä, että hän uskaltaa sanoa, että hän on masentunut, niin moni ihminen jotenkin leimaa hänet sitten jollain tavalla niin kuin vääräksi tai tyhmäksi tai hulluksi tai mitä ikinä. mm, Se on jotenkin mulla niin kuin mennyt aina ymmärryksen yli, että niin kuin, miksi, millä perusteella. mm, Ja ihan just sillä, että äh, vaikka en voi sanoa, että olisin itse ollut koulukiusattu, niin nekin tapaukset just niin kuin on ollut tässä lähiaikoinakin näitä keissejä, niin mm, nekin on jotenkin semmosia, että millä ei olla vielä niin kuin ymmärretty sitä, että kuin paljon se voi tehdä, että ihmiselle
tehdään väkisin paha olla. Niin. Ja, Minä voin sanoa olevani koulukiusattu. mm, Ja olen periaatteessa jopa ylpeä siitä. En tietystikään sillä tavalla, että se on oikein tai mitään sinne päin, mm, mutta kyllä sekin jollain tavalla on mua ihmisenä kasvattanut. on. On. Ja se just, että voit sanoa, että oot sen kokenut, koska just sitten ei niinku... No, se ei ainakaan ole semmonen, mitä sä et sit ymmärtäis. Niin, Et joo, ymmärrän. Ja just se, että siis joo, totta kai ei nyt millään tavalla ole niinku hieno asia eikä hyvä, että niin on käynyt, mutta just se, että niin, kyllä mä ymmärrän ton, mitä sä tarkoitat. Vähän sama kuin itsellä oli silloin, kun ajoin sen kolarin, että vaikka se oli tietty kamalaa, että niin kävi ja näin, ja sit mä oon sanonut sitä, että mua on vituttanut se, että mulle ei käynyt siinä pahasti. Ja se, mitä mä tarkoitan silloin, on just se, että siis totta kai mä oon iloinen, että mulle ei käynyt mitään joo, pahaa, mutta se, että kun mä tiedän ihmisiä, jotka on ollut paljon niin kuin lievemmässä kolarissa, niin kuin joo, tapahtumat on ollut helpommat, niin niillä on käynyt paljon pahemmin. Niin siinä mielessä mua se vituttaa. Niin just tää, että niinku, vähän sama, että ää, tavallaan on ylpeä, että näin on käynyt, mutta toki se oli ihan perseestä. Ja sekin tietysti, että kiusaamisen kohteeksi on osunut minä, niin mä oon sen verran paksunahkainen Mhm, kameleontti, että ei niinku, sillä lailla on hyvä, että se osui niinku muhun, mhm, eikä johonkin muuhun, joka voi olla sit niinku herkempi ja olisi voinut sattua jotain nimenomaan. enemmän. Joo, se on kans just semmonen. Ja, mut sit toikin on semmonen, että ää, joo, sä oot paksunahkainen ja se on just niinku helvetin hienoa, että sun ei oo niinku se ei ole tehnyt just sinulle niin paljon kuin se olisi voinut jollekin muulle tehdä. Mm, Mutta vaikka sä oot niin paksunahkainen, niin sen just huomaa, että se on jättänyt jälkensä. Niin tääkin on mm, tämmöinen asia, mikä mun mielestä just niinku pitäisi kertoa ihmisille, että kuin vakava asia vaikka se koulukiusaaminen on. Että vaikka sä oot niin paksunahkainen, niin se silti on jättänyt sen jäljen. Niin miettikääpä sitä, mm, kun se ei ole niin paksunahkainen, kehen se jättää ne mm, jäljet. Ja just nämä tapaukset, nimenomaan. että on ollut joku, no viimeksi tää kouluammunta silloin, Mm. niin ei Se oli niinku, muuten aika hirveä juttu, mä en edes tiennyt siitä, mutta koko koulu oli ihan hiljaa. joo, siis niinku, et jos noin niinku extreme tasolle mennään, niin Mm, eiköhän silloin joku ole pielessä. mm, Mä en niinku, millä ihmiset ei mukaan ymmärrä sitä. joo, Ja sit toki, että niin kun, se esimerkiksi, niin kun, että ö, ihminen voi olla niin kun, tavallaan, ihminen voi olla mulkku ihan sillä, että se on fine. Siis toki se on mm, aina, niin kuin, että ei ihmisen kannata yrittää olla perseestä, mutta että jos joku on semmoinen ihminen, että se vaikka, tiedätkö, tönäsee sua eikä pyydä anteeksi, niin se on niin kuin mulkku. joo, Mutta se on ihan fine. Mutta siinä kohtaa, kun se on semmoista vainoamista, ja siinä kohtaa, kun niin kun sua targetetaan semmoisella tasolla, että se on niin kun henkilökohtaista, ja se, että se on jatkuvaa, mm, niin se on jotenkin niin kuin, että mä en vaan ymmärrä miksi. Ja mä joo, ymmärrän senkin pointin sitten taas, että no, heillä on vaan omia ongelmia sun muuta. Joo, aivan varmaan, mutta miten se muka helpottaa heitä? Mä en ymmärrä. mm, Et jos mulla on nyt huono olla, niin miten se, että mä tuun haukkumaan sua, millainen se, että mä menen johonkin henkilökohtaisuuksiin, että mä tietäisin vaikka, että sulla on niinku kotona, että vaikka isä ei, niinku, tiedätkö, että isäs olisi alkoholisti ja sitä ei kiinnosta sun elämä. Niin mm, miten se, että mä rupeisin haukkumaan sua siitä, niin kun helpottaisi mun oloa? nimenomaan. Niin kun se on se, mitä mä en ymmärrä. Ja just niin kuin, että, tiedätkö, että, niin kuin, en ymmärrä. Ja sitten myöskin ne opettajat. Mhm, Mullakin on ollut paljon huonoja opettajia, siis semmoisia, jotka ei niinku tee asialle mitään, vaikka mä kerron. Yksikin mhm, oli semmoinen, levätköön hän rauhassa, niin,
ala-asteella siis periaatteessa siis mun oma opettajani Joo. niin sanoi, että kysy, niin kuin jos ne haluaa leikkiä teidän kanssa, kun me oltiin niin kuin kahdestaan yhden kaverin kanssa, niin se sanoi, että kysy, jos ne haluaa leikkiä teidän kanssa. Mä sanoin, että me ei leikitä yhtään mitään, että me vaan jutellaan. Jos ne haluaa silti leikkiä teidän kanssa, me ei leikitä yhtään mitään. Joo. Ja sitten taas toinen oli semmonen, sitten taas levätköön hänkin rauhassa, tota, niin oli sitten taas semmonen jämpti. Joo. Ja niin kuin ollut vuosikymmeniä semmoinen, koska se oli myöskin, no ei varsinaisesti vissiin ollut opettanut mun isää, mutta kun Mm. isä oli ollut samassa koulussa, niin se oli huomannut sen täysin saman, Mhm, mhm. että oli ollut semmoinen jämpti ja Joo. semmoinen rehti. Sitten taas yläasteella, no hän ei ole vielä kuollut, mutta silti pitää shoutauttaa, että tosi kova jätkä, Vuorisen Kai, rehtori. Mhm. Siis varmaan yksi parhaimmista henkilöistä koko kouluajalla. Joo. Siis sen seurassa oli tosi turvallista. Ei niinku tarvinnut ollenkaan pelätä, että joku tulee kiusaamaan. Ja joo, sä oot ihan oikeassa tossa, että ja toi on ihan fakta, että opettajia on paljon, jotka ei tee asialle mitään ja pitäisi tehdä ja Mm. niitä ei kiinnosta ja näin. Mutta yksi asia on, mikä, siis se ei ole oikein, mutta se on vähän niin kuin heille opettajille sitten taas niin kuin turvana ja vähän niin kuin ehkä tekosyynä. Mm. Että opettajille niitten on tosi vaikea määrittää, koska siis opettaja ei saa nykypäivänä tehdä paljon. Mm. Siis esimerkiksi, niin kuin, tiedätkö, jos sua hakataan, niin opettaja ei saa koskea siihen toiseen. Niin. Niin se on niille vaikeeta mennä väliin. Ja sitten se, että niin kun, siis totta kai esimerkiksi, jos sun henki on vaarassa, niin totta kai heidän kuuluu tulla siihen väliin. Mutta Mm. se on niin kuin kumminkin vaikeaa, koska he joutuu sit itse siitä jo kuseen. Niin se on vaikeaa, että mitä ne saa tehdä ja mitä ne ei saa tehdä. Toikin on semmoinen, että mä olisin nauttinut siitä paljon enemmän, jos oma kouluaika olisi ollut sellaista kuin 50 vuotta sitten. Mm. Ja niinku, niin, mutta niinku se on vaikeeta. Mut sekin, että vaikka ne niinku ei saisi koskea toiseen Mm. sillai, niin kyllä niillä nyt pitäisi olla vähän sitä munaa semmoisessa ammatissa, että välillä pitää tehdä väärin tehdäkseen oikein. Niin pitäisi, mutta se on just se, että sit hekin ehkä miettii sen just niin, että minä olen täällä töissä opettajana, ei ole minun ongelma mennä tohon väliin. Mm. Niin, ja just se, että en mä sano, että se on oikein. Mä oon ihan sun kanssa samaa mieltä siinä, että heidän pitäisi pystyä tekemään väärin tehdäkseen oikein, mutta mä silti niin kuin, tavallaan ymmärrän heitä, että se ei ole tavallaan just heidän ongelmansa, vaikka siis se on, mutta niin, joo. Mut siis, joo, kyllä mä oon silti täysin juu samaa mieltä, että kyllä heidän pitäisi, ja ei se ole vaan siis opettajat, mistä puhutaan, vaan moni Mm. ihminen, jonka Joo. ammatista riippumatta, niin pitäisi pystyä tekemään väärin, jotta voi tehdä oikein. Joo. Ja sama on itsellä siinä, että en ole mitenkään väkivaltainen ihminen, mutta esimerkiksi jos jonkun rakkaan ihmiseni kimppuun käydään, niin varmasti käyn takas. Joo. Se Niin, ei on ole täysin sama oikein. täällä. Se ei ole oikein. Ei saisi ikinä käydä kenenkään kimppuun, Mm. mutta mä en jää kattoon vierestä ja odottamaan vaikka poliisia paikalle. Joo. En tosiaan jää. Kyllä mä käyn kiinni. Ja just se, että mutta sitten taas toikin on semmoinen, että esimerkiksi mua ei pysty provosoimaan siihen, että siis minua kohtaan se on aivan sama, mitä joku sanoo. Mun ihon alle ei pääse sillä, että minuun kohdistetaan. Mä en lyö, vaikka sä jatkasit kuinka pitkään ja kuinka brutaaleilla asioilla mulle Mm. paskan puhumista. Mutta sitten taas se on todella helppo,
että jos jonkun rakkaan ihmisen, niin kuin, että sille ei tarvitse kuin sanoa väärin, niin mä oon vitun pahalla päällä. Mm. Jep. Niin se on myös semmoinen, ja siis siinä olisi itsellä paljon kasvamista ihmisenä, että oppisi sen, että osaisi olla rauhallinen myös siinä tilanteessa, Mm. koska tällä hetkellä, jos käy joskus huonosti, niin mä tuun olemaan linnassa sen takia, että mä Mm. oon tehnyt väärin, tehdäkseni oikein. Joo, ja sitten sekin, että mulla on myöskin esineisiin täysin sama juttu. Toi, että jos tuossa on toi mun puoleen pappani tekemä penkki tuossa pihalla, Mm, ja on siitä varmaan vuosi, kun siitä yksi asiakas ajoi sen kumoon, ja mm, siitä vääntyi jalat, mm, niin sama tapahtui nyt tässä hetki sitten, muutama viikko sitten varmaan. Niin katteltiin, kun semmoinen iäkäs asiakas ajoi ihan niinku pitkälle tänne pihalle. mm. Ja sitten se rupesi kääntyille ja sille kesti vuosi, että se sai käännyttyä. Ja sitten se vetää sen penkin kumoon jumaleisson, kun mulla oli tunti sen jälkeenkin vielä sydämen tykytyksiä. Mä löin sen puhelimen siihen pöytään ja juoksin heti perään ja näytin sille keskaria, kun se lähti sinne mäkeen. Siis kun, miten voi olla? Ja siis kun se tuli siis välittömästi, mä en niinku hetkeäkään haikaillut tai silleen, että en ajatellut siinä tilanteessa yhtään mitään. Se on itselläkin just semmoinen ongelma, että on kumminkin sillä lailla äkkipikainen, että siinä ei kyllä Mä olin kerkeä just sen, mä olin just sen penkin sille hionut ja öljynyt ja maalannut ja poistanut ne vanhat maalit. Ja sit joku vanhus ajaa sen kumoon, jumaleissön. Joo. Joo, ja kyllä mä just ymmärrän ton, että se voi olla myös esine, jos on tunnearvoa. Mm. Et niinku Mulla on tälläkin hetkellä itse asiassa, kun mä niitä lasitavaroita kerään, niin mulla on saman kuolleen pappan yksi semmonen vanha, onkohan se, mä en muista minkä lasitehtaan se oli, mutta semmonen, oiskohan se ollut Flora-kulho. Mm, Mittaamattoman arvokas. mm, Siis kun mä pistin sen korjuun, kun mulla ei ollut vielä tilaa sille, joo. niin mä oikein moneen kertaan pistin siihen, niinku, vaikka se oli kaapissa, ja silleen pehmusteita siinä tiellä, että ei ollut mitään kovasia eikä mitään, niin mä moneen kertaan pistin siihen kuplamuovia ympärille, ettei se vaan mene itsestään rikki. Joo.